kuitenkin. 50% alennusta jotain. Älytö. Siellä on 40% alennukset viinaa. Suomalaisen Prisman Venäjän historian loppu. Moi vaan kaikille, tässä on Egon Rushe, mä oon täällä Pohjois-Pietarissa. Mä olin ensimmäisiä, tai SOK, Sokki oli ensimmäisiä firmoja, jotka ilmoitti, että aio toimii Venäjällä ja lopettaa kaikki operaatiot täällä. Mä oon kuvannut laajasti Prismaa Venäjällä. Voitte tsekata ne videot tästä alta, mutta nyt on vähän surullisempi video kyseessä. Me mennään tsekkaamaan sulkeutuvaa Prismaa, tai itse asiassa mä en edes tiedä, onko se edes auki. Tai katsotaan miltä näyttää Venäjältä lähtevä Prisma. Tilaa kanavaa, tykkää ja kommentoi, mitä mieltä saat koko tästä Venäjältä lähtemisestä. Ja ei muuta kuin let's go! Eli täällä ollaan, tää on Leo Mall-niminen kauppakeskus. Mä oon ensimmäistä kertaa täällä. Mä oon kuvannut Pätjä Ozior-nimisessä shopping mallissa Prismaa. Sitten tietenkin keskustassa maailman hienoimman ja upeimman Prisman. Tsekataan. Tästä näkee, että mäkki on kiinni näistä boikoteista tai vastatoimista johtuen. Samalla tulee ja kuvattuu myöskin tätä mulle uutta kauppakeskusta. Ei yhtään haju, minne pitää mennä. Tässä on hyvä Lada Moda. Vladimir-tyyli. Kova. Kultaa. Извините, а где Prisma? Прямо, спасибо. Täällä on hirveästi. No mango on kiinni. Tästä nähdään. Mango on itse asiassa mennyt kiinni just tästä boikotista johtuen. Ja tää oli yllättävän. Ei ole yllättävän. Tämä on odotettu, mutta mä en ole nähnytkään ennen vielä mangoa, jotta mä olisin kuvannut. Jatketaan matkaa. Tuolla Prisma. Kyllä näyttäisi kauppa käyvän. Älytö. Näyttää kyllä erittäin huolevalta. Ja tästä se matka alkaa suomalaisen Prisman Venäjän historian loppu. Mennään katsomaan, miltä tämä näyttää tuolta sisältä päin. Ja tässä pääsee sisään. No huhhuh. Kattokaa tyhjiä hyllyjä. Noin 40% alennukset jopa. Kattokaa. Nyt on maailmanlopun meininkiä. Mutta Sane huomauttaa, että nimenomaan S-ryhmällä. Tää on jotain, mitä mä en oo nähnyt kuin jossain vanhoissa uutisissa. Mut täältä saa 40% alennus, että on kovia juustosnäksejä. Kaikki on suomeksi, kuten mä oon kuvannut useasti. Mangosoossia, pari euroa. 5 euroa tällainen, onks tää kallista vai halpa? Soijamaito, Pirkan Rainbow, ei Pirkan anteeksi, Rainbow tuotteita täällä. Tää on kallista, siis tää on 2,5 euroa. En osta.
En ole sitä Suomessakaan. Muuten kattakaa. Siinä on. Hei, nämä on mun lempileipiä. Tämä onkin käännetty suomeksi. Mutta tän hinta on melkein 3 euroa. Olen ostanut noita Suomesta saa alle 2 eurolla. Ruotsalainen toki tuot. Nyt pitää katsoa, että tässä tulee musiikkia taustalla. Täällä mä oon autioituneessa Prismassa. Katsokaa. Älytä. Tyhjältä näyttää. Lihatiski, kalatiski. Älytä. Loppumyynti, 40%. Ei hirveesti enää jäljellä. 50% alennusta jotain. On täällä asiakkaitakin. Hulluimmat myynnit on tapahtunut. Suomalaiset perunajauhet. Ruispuuro, muroja. Ruiskaura, muroja. Nyt ei tuu sellaista video, missä mä näytän teille hinta vertailua suomalaisen ja venäläisen Prisman välillä, mutta ehkä tää on ihan ainutlaatuista materiaalia sitten kuitenkin. Onpas tää surullista jotenkin, ja tää musiikki ei auta tilannetta yhtään. Tiedättekö mitä? Mä oon sanonut useasti, että tähän Prisma on toiminut suomalaisen kulttuurin tietynlaisena lippulaivana. Tässäkin nähdään ensinnäkin suomalaisia tuotteita, on nähty paljon, joita ei muuten saa täältä. Mut tässä nähdään vielä suomen kieltä hiutaleet, pakasten marjat, jäätelöt, aamiaiset. Siellä on sitten aisle 15, mikä se nyt on. Ryyni, terveellinen ruoka, jauho, riisi. Ihan kiva juttu, kun tosiaankin laittavat asioita suomeksi. Älytö. Siellä on Rainbow Extra ja kotimaista brändi. Näin ainakin S-ryhmä poistuu Venäjän markkinoilta Pietarista. Heillä on täällä ollut siis joku 15 kauppaa ja itse asiassa pari vuoden takaa. Vuoden takaa oli suunnitelmissa siis laajentaa jopa tuota kauppojen määrään tuplata lähes tuplata 5 vuodessa. Ja nyt tietenkin täyskäännös. Mä en tiedä, onko tämä nyt kovinkaan siis välttämättä niin eettinen asia kuin ehkäpä taloudellinen. Venäjän rupla heikkenyinen ja S-ryhmän pidempiaikainen kyllä tappiollinen toiminta on ehkäpä siellä kuitenkin ytimessä. Ydinsyyt ovat yleensä rahassa, jopa Suomessa. Siitä todisteena, että moni yritys ei lähde Pietarista ja Venäjältä pois, keskeyttää toiminnot, ei lakkauta, mutta keskeyttää väliaikaisesti, kuten mä oon nähnyt ja kuvannutkin eri kauppakeskuksissa. Eräitä päivämääriä on muun muassa 1.5. asti oleva boikotti, tai siis sulkeminen, josta ei puhuta edes sulkemisena, vaan puhutaan teknisenä taukona. Me käydään. Tää on ihan tyypillinen Prisma. Tällaisia juttuja, osastoja, mitä on just Venäjällä ja Suomessa aina. Ja kattokaa, tässä on tää
suomalaisia Vibor Finski Pukupin suomalaisten ostajien valinta. Ylhäällä on ekstra kotimaista O-House, Aktuelle. Mä en tiedä, onko nämä kaikki suomalaisia brändejä, mutta Suomesta. Täältä löytyy suomalaista karkkia vielä, tai osin suomalaista. Katsotaan, mitä suomalaista on jäljellä enää. Tää irtokarkkikulttuuri on muuten ainutlaatuinen Venäjällä Prismoissa. Tällaista ei ole hirveästi. Ne on yleistynyt kyllä Nevskillä, on sellaisia hienoja kauppoja. Tässä 40% ale. Itse asiassa Fazeri, tuo on vitosen paketti. Vanda-konvehteja. Mitäs muuta täällä on? Lisää Fazeria. Tää on vittu tommonen 8 €. Eli olisi 4 € paketti. Vähän edullisempaa nyt tuolla 40% alella. Mut kelatkaa, kun tää on ollut kalliskauppa venäläisille. No, onks tää sit se todellinen syy, miksi ne lähtee Venäjältä? Ja nyt on oiva tilaisuus. Se on heidän päätös sitten. Tää on ainakin lähdössä ihan aidosti, toisin kuin moni muu huutelija. Tässä on lisää Panda Suomi suklaata. Kahvia. Löytyykö täältä jotain muun kahveja? Löytyy. Ei löydy, sori. Nyt on saa eurolla kaikkea. Eli nämä myy itse asiassa varmaan sisänostohinnoilla melkeinpä. Siellä on 1,5 €. Teetä. Pitääkö ottaa suomalaista tuotetta Suomeen jopa? Meneekö tää niinkin villiksi, että tässä Venäjältä ostettu suomalainen tuote on edullisempaa kuin itse Suomessa? Soijamaito, kauramaito, nämä on harvinaisia. Näitä ei hirveästi oo. Suklaalakua, niin näitä erikoismaitoja ei hirveästi, ne ei ole hirveästi yleistynyt Venäjällä ollenkaan. Prismasta sai aika laajan tarjonnan. Täältä löytyy lisää, mitä nyt, erilaisia vitamiineja sun muuta. Sitten hilloa perää, 1,5 € kappale. Euron tämmönen vadelmainen omena Suomen hinnan. Eikö ole Suomessa kalliimpi? Hei, kattokaa, kun S-ryhmä. Bonuskortti, S-etukortin logo tässä, tai siis bonuskortti venäläistä. Täältä kurkkuja. On täällä ihmisiä ostamassa. Alet on kovat. Nyt mennään valitsemaan vähän bisseisillä. Kuvauspäivän päätteeksi mä otan visukan. Kattokaa nyt suomalaista koffia, tai alun perin venäläistähän tämäkin on, Sinibrihov. Niin toi maksaa sellainen 1,5 € miinus 40%. Koffia saa halvalla nyt. Täältä löytyy myöskin karhua. Karhu maksaa vähän enemmän, mutta myöskin miinus 40%. Sitten olvia löytyy. Tän saa alle eurolla kaikki nämä. Sitten Karjalaa maksaisi 1 € ja miinus 50 senttiä saisi. Mitäs muuta? Lisää olvia. Tupla pukki. Tää on just tää hieno Prismas, että tässä on enemmän suomalaista kuin mitä normaalista. Onks muuta suomalaista tässä? Eipä oo. Mut tuntevat tietää. Tossa on vähän karva, mutta se on vaan väärässä paikassa. Mut tuntevat tietää, että mä kyllä nappaan jotain paikallista.
paikallisuudella tarkoitan venäläistä. Tai tanskalaista tässä tapauksessa. Kyllä täältä vielä löytyy tavaraa. Vähän mehua. Ottaa votkulieni niin landikseksi. Karpaloa mehu dobri morssia. Morssu muuten hyvää venäläistä. Sitä kannattaa. Tuota luksusvettä. Semmoinen 4 euroa. -40%. Kaikki -40%. Nyt on suomalaista lähdevettä tai ainakin suomalaisella teippauksella. 1 euron pullo, se on kallista. Kattokaa, täällä on pakasteita ihan normisti. Okei, ei olekaan, tässä on kaikki tyhjää jo. Lisää pakasteita. Ne on kaikki jäljellä olevat tavarat laitettu tähän alkuun vaan. Siinä on pannuperunoita, perunamuussi, gluteeniton sämpylä, piirakkataikinaa, makoshi, mikä se on, kokos. Yksi pakastettu chickeni löytyy. Ui, katkarapuja. Lähtöhinnat niin kovii, että ei lähde nyt edes alennuksellakaan. Mitäs muuta täältä löytyy? Täällä on jotain kala, sillii, sun muuta. En tykkää yhtään, mä vihaan silliä. Mutta S-ryhmän matka Pietarissa ja Venäjällä on ollut hieno. Se on ollut hieno nähdä, miten suomalaisuus on Prisman kautta ja muiden S-ryhmän toimintojen kautta sitä kasvanut Venäjällä. Kattokaa, kun täällä suomalaishenkistä saunomismatskuu, grillausmatskuu. Yksi grillihiilipaketti, 3 itse asiassa. 2,5 euroa. Mutta Venäjällähän kyllä toi oma grillikulttuuri ja erilainen saunakulttuuri kyllä voimissaan. Jännä, että... No kaikki on loppumyyt, ei tässä mitään jännä enää ole. Se on muuten viini osuus. Täällä on suomalaista loimua, mikäs tää on, väkevä punaviini glögi. Vautsi. Tätä ei muuten saanut edes Suomesta ostettua mun mielestä, kuin tilaamalla. Signal Piispane. Toi on hinnaltaan. Toi on tämmönen 20 -40% nyt. Lisää glögiä. Hyvää joulua. Täällä on jotain valkoviinijuttuja. Chardonnay. Ei täällä mitään hyvää on vissiin jäänyt. Padro Vermouth, 3000 ruplaa, 30 euroa suunnilleen. -40. Mikä tää on, joku etikka? Vino. Viiniä vaan. Pikku viinipulloja. Älytön, nyt on erittäin hyvä. Nyt on siis 40% alennukset viinaa. Tää on jotain, mitä S-ryhmässä ei ole totuttu näkemään. Viinaa ja alennusta viinaa. Ja S-ryhmä Prisma ei ole kovin edullisin ollut täällä Venäjällä todellakaan, mutta nytten hinnat vähän on kilpailuhenkisempiä. Valitettavasti kuitenkin suljetaan. Mua epäilyttävän näköinen kaveri kameran kanssa
kuvaamassa täällä. Täällä on jotain japanilaista mansi-juttua. Mikä tää edes on? Ei täällä ole jäänyt mitään niin kuin kovin arvokasta. Ehkä mä ostan jotain kuitenkin. Ostettais venäläistä viinaa. Askanteli. Ai, gruzinski konjak. Wow. Gruusialainen konjakki. Ararattia. 40% alle. Ja nyt nostettais Pietarista komandirski konjak. Konjak s charakterom. Konjakkia. Ja siinä on itse asiassa tämmönen shottilasi mukana. Tai shottilasi, juomalasi. Joo. Tässä on vielä toinenkin. Konjak. Российский коньяк, 5-летний, 5-vuotinen. Otetaan 5-vuotinen, tää on vissiin parempi. Ja tässä on hei, Kyrö Distillerin koniakki 40% alella, maksaa 50. 50 minus 40%, eli 25 eurolla lähtisi. Ja se on kallisinta, kyllä. Разбирайтесь в коньяке. Коньяки не разбирайтесь. И най. Хлебная номер один водка. Тессон. Евро водка. Номер один водка. Ласи мукана. Тессон бильон беленькая. Беленькая водка. Кахелла евролла. Тен сайс кахелла евролла кулкаас. Tässä on ilmaa, tän saa eurolla. Tää lähti nyt yhtäkkiä ihan erilaiselle urille. Näitä ei kukaan venäläisetkään haalinut, että pitäisikö epäillä. Tässä on Moskovskaya, the true one, todellinen. 2 eurolla. Huomaa laskenut alennukset mukaan. Hei, Saimaa vodka. Mitä ihmettä? Tämä voisi olla hyvä hei ostos, mutta se maksaa 1300. 1300, niin se on kyllä liikaa. Made at the Saimaa Lake from grain. Mikäs tää on? Valtako lappeenrantalainen vodka. Mutta alun perin Lappeenrannasta. Okei. Okay. Ei kun alun perin Saksasta. Nyt on vähän kalliin oloinen, että olisi kuitenkin reilu 5 euroa, mitä toi maksaisi. Bielaja sova, sava. Semmonen 4 euroa, uski standard. Uhu. On täällä jäänyt ihan hyvin. Kattokaa miten hieno belugapulla. Se on 50 maksaa ja 4500. Joku noin 50 minus 40%. Nyt mä oon juuttunut tänne vodka-osastolle, koska mä ehkä ostan jotain siperialaista vodkaa. Siinä parilla eurolla vodkulia. 1,5 eurolla jotain liköriä. Mut niin, bulbash. Otetaan valko-venäläistä bulbash. Tätäkin löytyy lisää. Eipä ole tässä mitään. Hei, kato, Sankt-Peterburg. Sankt-Peterburg-vodkaa. Pitäisikö ottaa tämmönenkin? А? До 11 евро. А, серьезно? Да, да. Сейчас 11 у нас. А сейчас сколько? А? Часы есть у вас, извините?
Вы сказали бы, я тут выбираю долго. Вы можете, 35 минут. Еще 5 минут до 11? Нет, 25 минут до 11. Подумал. En aio jankkaa S-kortti alennukseen nyt tässä kassalla. Сюда можно, да? Нет. А, других нету? Скидки без S-карточки? Вон, без бонусной? А, еще надо подождать, да? Ага, еще надо подождать. Сколько? 3 минуты. Ладно. Финляндию нас вряд ли пригласят. Всего хорошего. А, можно еще пакет пробейте? Всего хорошего. Спасибо. Kiitos, kun olit katsomassa tätä videoa. Mä oon Egon Rush. Mä kuvaan paljon Pietaria, suomalaista Pietaria, venäläistä Suomea, joten tilaa kanava, jos tää oli sun mielestä hyvä video. Vähän haikea fiilis, mutta elämä jatkuu. Kiitti, kun katsoit. Nähdään seuraavassa jaksossa. Mä tuotan matskuun jatkuvasti ulos, joten pysy kanavalla ja subscribea. Nähdään, moi moi! Thank you.